Mikko, onko sä aina tommosia ilotulitepaukutusmiehiä? No mä arvasin sen. Koska Mikko tykkää räjäyttää siltoja. Ja nyt on kuka sanoo tää, ettei supo oo perässä ole, kun nyt on uusi vuosi, niin nyt voi puhua räjäyttelystä ihan suoraan. Nimittäin, tää on kanssa suorittu matsku. Nyt vaikutetaan ja helvetin lujaa, nimittäin nyt kannattaa laittaa räjähdekäsi valmiiksi. Tää kappale nimi on C4.